oli tuo 1080p. Katsokapa koululaisia. Joo. Ne oli pikkukoululaisia. Palosammuttimet oli liikenteessä. Hei. Oli. Palosammuttimet. Joo, joka ykköstä. Kuuliks sä? Niin oli joo. Palosammuttimet oli liikenteessä. Hei. Oli. Ja julkinen paikka, jota ei saa kuvata. Saa kuvata jo. Hei. Kyllä. Kuvassa hetki, mä käyn tuossa kadunpuolta takana. Ai kuin niin. Sun maistuu vaan aina. On se hyvin parkkerattu vissiin. Ja mä lähdenkin pian. Kyllä se riittää nyt tämä. Hyvä, että saatiin edes hoidettu tämä asia. Et mä menin kumminkin, vaikka mä ajattelin skipata. Ja parempi, ettei sinne mäkkäri aina sit menkään. Mitä sit, jos sinne aina menee, niin kyllä sitten Ei saa se- suolistosairauksia. Niin, ja se on aina huono silloin. Niin jos sinne aina menee. Niin, ei ne niin kauhean terveellisiä. Ei ne ookaan. Hoitajakin oli varmaan sitä mieltä. Mitä? Hoitajakin varmaan oli sitä mieltä, että ei ole terveellistä. Niin, Ei. oli varmaan, joo. Vaik- Tehdään ove auki. Ei, kun sinne voi tulla joku. Mä menen tohon. Jout silti. Joo, mä poltan tupakkaa. Sä oot sit semmonen ove auki, että sä äskenkin jätit ove auki, kun oli laukku autossa. Kyllä mä ihmetän, joku voi varastaa sen. Joo, heippa. Heippa. Mä tulen kohta.